Hei, se on Jusu täällä taas. Mulla olisi teille tarjolla tämmönen video, missä mä ja Arsi tutkitaan Sointulan hylättyä koulua. Mä halusin vaan tähän alkuun sanoa, että tää video on 2 vuotta vanha. Tuona kauniina päivänä me oltiin siis Arsin kanssa Sointulan päiväkodilla ja huomattiin, että ton hylätyn koulun ovi oli auki, joten me päätettiin vähän tutkiskella paikkoja. Ja sitten ihan viimeiseksi, vaikka Ari vähän paskookin tällä videolla paikkoja, niin mä halusin muistuttaa, että jos te käytte tommosissa hylätyissä taloissa, niin älkääpäs rikkoko mitään. Ei siinä, mennään. No niin. Se on pojat seikkailee. Täällä lukee jotain. Huom, lasin siruja joka paikassa. Juu. Hienoja. Arsi MP tää. Mikä vittu? Täältä on varastettu Arsi vessanpöntökki. Vessanpöntötkään ei ole saanut jäädä. Täällä on jotain, täällä on juotu jotain tommosia isojen poikien juomia. Juu. Niin täällä olit koulussa. Toi on aika paha, kun tuolla on niinku valo. No, aika kriipin näköistä. Kela, kun täältä menisi jotain niinku... Oho! Sinne olisi kiva tippua. Yleensä me laitetaan tää aina siihen päälle, että joku aina tippuu tänne. Se on vitu hyvä prank. Nää lasinsirut vähän huolettaa mua, Arsi. Huolettaako ne sinua? Ei. Ah, nice. Miksi tuolla on valot oikeesti? Saako? Mitä vittua? Eli täältä saa ilmaista sähköä. Jos mä olisin koditon, mä kyllä asuisin tämmöisessä. Ja se niinku päävirtakeskus on tuolla. Siellä on kaikki kytkimet ja sulakkeet ja kaikki. Nice. Oho. Nice. Täällä on valot. Paloposti on paskottu. Täällä on huoneet ihan solmussa. Siis ihan absoluuttisen solmussa. Ei oo, siis tänne on joku jättänyt pulpetin. Täältä sai Arsi vielä pulpetin. Jotain tommosia... puhelimet. Sieltä se lähtee. Juu, täällä on jotain satanismijuttuja. Täällä on... spreimaalipurkki. Arsi, täällä on vittu tyhjä spreimaalipurkki. Katso, Arsi. Mä suosittelen, että täällä ei kauhean niin kannata hukuta. Täällä on nää. Onko se edes tyhjä? Oho. Täälläkin on valot. Ai vittu! Meni melkein naula jalasta läpi. Haluatko nähdä teemme? Joo. Tai toivottavasti ei mennyt. Tietäisinkö mä, jos mulla meni naula jalasta läpi? Kyllä. Okei. Okay. Sit se ei varmaan Kostelen mennyt läpi. Nice. Joo. Astuin tohon noin, Arsi. Niin. Tohon naulaan. Oli ihan vitun nopeat refleksit. Se oli niin kuin, se osui jalkaan ja mä vedin heti pois. Mitä? Jos joku heräs tohon, niin ehkä joku 5 minuuttia aikaa. Joo, no, ehkä me lähdetään kohta helvettiin. En mä kyllä usko, että kukaan nukkuu parveke auki tähän vuoden aikaan, mut... Täältä kyllä pulpetta ei saisi.
Ootsä Arsi ikin halunnut pulpetti? Mitä? No. Tänne Malton ja Novakka. Jep. Hylätty koulu. Jotenkin kummallisesti on ovi auki. Jep. Oho! Pakka muovia. Täällä on sytytty ihan pitun monta nuotioita. Onko? Oh. Onks tää joku liikuntasali? Joo. Keinsen paskat. Aa. Haluutko nähdä? En halua nähdä Keinosen paskoja. Olisit vaan pöntössä. Onko Keinonen käynyt tällä paskalla? On. Mä en halua nähdä. Oletko nähdä mitä ton kuivauskaapin isolla? No. Onko se ihminen? Ei. Siellä on vittu ruumi. Onko? On. Onko oikeesti? Mitä vittua? Tuo vittu kuivauskaapin sisällä. Uskallaanko mä? Kato. Mitä vittua? Onks tässä verta? Nois. Ei se oo mustaa maalia. Vittu mä kuumottaa. Ei täällä oo... Mitä? Ahaa. Keinosen paskaa. Keinosen paskaa. Mä en muista kumpi. Vai olisiko mikä asu? Vittu Arsi. Mutta ne kaikki on paskat. Joo, siellä on ruumi. Sitten siellä oli Keinosen paskaa. Kuumottiko? Vähän. Mistä ovesta meistä tultiin? Se oli tonne päin. Koska me käveltiin sen kuopan ohi. Pitäisikö laittaa kuopan päälle jotain? Sinne saisi ihan vitusti lasinsiruja ja sit siihen semmosen pettävän alusta. Tän laittais siihen päälle. Olisi aika hyvä. Tuonne pääsis putkistoonkin. Niin. Tuonne pääsee vittu putkistoonkin. Siellä on jotain Ninja Turtlesa. Tässä se on Arsi se ovi. Tän voi sitten julkaista, kun tää on rikoksena vanhentunut joskus vittu 3 vuoden päästä. Sulje ovi, kiitos. No me suljetaan se.